Veneen moottori. Sellainen, mikä mäkin ajattelin omalle. Mekalla ensimmäisenä oman kylän miehiä yksin lähtenäkään, joku mittityydytys sinne on laitettukin. Opel Omega, joka on legendaarinen ja varmastikin täällä Rekasti autotarvikkeen kevätpäivillä ennen ajanut autoona Janne Laakson vanha Jaffa Omega, mutta nyt on väri vaihtunut. Annetaan raikot aplodit Tuukka ja sieltä Esiri. Todella tyylikkäästi ajaa Niinikosken Eerikki, joka ajaa aika lailla ensimmäisiä kertoja. Näin! Todella tyylikäs teippaus. Ja sit sieltä tulee Mikko Lilli, herrasmies E34. Seuraavana Mikko on ajellut joitakin Pro 2 osakilpailuja muistaakseni. Ja hienolta näyttää sekin vähän vähemmän tehoa on kuin Eerikillä, mutta todella tuolta hyppää. Seuraavana juuri valmistunut auto Nissan S15 Bemarin M50 moottorilla muistaakseni Joonas Haaponiemi. Auringossa näyttää todella hienolta toi väri. Siinä on seuraavana Tommi Rajala. Viime vuonna Pro 2:ssa mitalli. Pronssimitali kyllä viime vuonna ja nyt on sitten laitettu Volvo-moottori uuteen iskuun ja päästiin ajamaankin Tommin kanssa tuossa pikkusen paria. Näin! Tommi näyttäisi tulevan kyllä
Riku Markkola Volvolla. Aika iso auto on tuohon pienelle rengastielle, mutta isolla savulla. Riku kyselikin jo alkuviikosta, että onko kiihdytysmatka, että saa laittaa 3 silmään. Ja kyllä näkyy, että siellä 3 on kaapissa. Riku, tuus nyt tänne, niin ajetaan vielä. No, annetaan raipuvat aplodit Riku Markkola. Riku otti yleisö heti, se on oikein. Matti Haapala, HPL Motorsportti. Matti kävi testaamassa rataa jo itse asiassa eilen ja rikko kardaani, mutta nyt on saanut autoiskuja. Prötää aika pahastikin aina välillä. Ja ajoon varmaan on. Käykö se aivan normaalisti, mutta Knutu voi kertoa autosta sitten enemmän. Tuukka Tuomi seuraavana vielä. Kova on pomppu tossa. Juuri kun tullaan tänne isolle asfalttikentälle. Näin, sieltä Tuukkakin pääsee. Vähän puskurit. Ja sieltä tulee Eerik uudestaan. Hyvin täyttää Mersun moottorin vetävän ja Nissani pysyy luisuus. Eiloja pökitään haittaa vähän leviäksi pyyhkääseen ja sieltä tuli tää suoritus. Pilli syöttää tuolla herrasmiesmäisellä E34. Tosiaan näyttää hyvin tuo 400 heppaakin riittävän, ettei aina tarvitse tavoitella sitä lähempää 1000 hevosvoimaa. Rengasvalinta tietysti auttaa, kun ajaa vähän kapeammalla katupyörällä, niin sutii paremmin. Teemme uudelleen. Raikkaasti M50 kyllä laulaa ja hienosti pysytään isos kulmas. Alkaa savuakin jo kehittymään vähän enemmän. Onko löydetty isompaa puuta uuniin? Sieltä tulee uudelleen Tommi Rajala. Tommi taas kehuu, että on vähän, ei ole vielä saanut suorakytkyluotaa, että tuo on tuo lähtö sellainen haasteellinen, että kun laittaa 3 ja vähän potkaa, se on väkisen kytkintä, mutta kyllä se täällä loppua kohden sitten paranee tietysti ja alkaa sieltäkin jo pyörä pyörimään, kun savua tuon verran kehittyy. Vetovedolta alkaa mennä vähän paremmin tosiaan, niin kun kehuu, että nämä oli sen ensimmäiset testit ja kyllä siellä on aina vain iso pykälä uunista, saadaan paljon savua ja tyylikkään näköistä. Vähän näyttää takapyörä moplaavan, mutta eipä se Rikua tunnu häirittävän. Niin. Sieltä vielä ainakin yksin ajavat. Pikkusen kyllä pokkii puskurit rapii tässä. Ja hienosti Tuukka sieltä suorittelee ja nyt on ainakin vielä pysynyt kaasuvajeeri kiinni. Tuossa aamupäivällä oli aikaisemmin näytös tuossa ja Tuukalla on Eerik Niinikoski uudelleen. Hyvin näyttää veto kulkevan tosiaan. Aika vähäinen taitaa treeniaika vielä olla, että tällaiset näytösajotkin on tärkeää treeniä kun aloittelee. Uskon vahvasti, että Eerikki lähtee taistelemaan ihan sitä mestaruudesta. Sieltä vähän kättä yhteen pala. Ei ainakaan vielä tunnu vähän panin rötäävä. Kandaanikin on nyt koko päivän testannut, kun on sen yöllä saanut tehtyä. En tiedä sitten kuviteltiinko vain, että se prötäs vai ainakin vielä tuntuu toimivan vähän. Autonahan Matilla on tosiaan tällainen 91 korimallin Pemari, joka on sitten muokattu näitä. Mikko Lilli taas päästään. Niin se kyllä jaksaa pyörittää, ei oo siinä mitään. Tosiaan ei ihan 400 hepalla vielä kyllä paljon savua otettu tuolta pyörästä. Mutta kyllä se on
kilpa-ajamiseen riittää ihan tuo 400kin heppa. Henri Saviarokin sieltä radalle. E30 M62 P4 V8 turbotekniikalla. En tiedä oliko aikaisemmin vähän teknistä murhetta. Nyt tuntuu toimivan jo huomattavasti paremmin kuin aikaisemmassa näytösajossa. Hyvin. Tosiaan sopineet, että ajavat vaan soolla vetoja, että ei ole pari ajoa vielä nähty. On tyylikkään näköistä menemistä Haaponiemellä. Pro-sarjaa tosiaan jotakin taisi lähteä nyt tavoittelemaan tänä kesänä jo. Tommi Rajala. Vähän näyttää, että joutuu kytkintä potkimaan tosiaan. On vielä tuo synkronoitu laatikko kiinni, ettei jos suorakytkentää saanut, niin sillä ei hirveästi kesken vedon vaihdolla vaihdetta. Noin siellä pikku pyörähtelyt ja ei jäänyt Tommi vielä ottamaan yleisöä ehkä. Ja Erik Niinikoski taas ottaa tästä. Raju on poppu tuossa pikkuisen nuo puskurit raapiin. Ei oo vielä onneksi keneltäkään tipahtanut. Ja näin. Ne on saanut, lähti tästä mikin varresta ja vaikoo kypärää päähän ja ottaa sieltä radan haltuun. Ulkolinjoja pitkin pyyhitään keilat pois, kuten tyylille kuuluu. Jäikö vähän takapuskuri roikkumaan? Kyllä, siellä on näköjään. En tiedä kuvitteleeko vaan vai tuntuu, on vähän niinku prötäävä, mutta nyt ainakin. Jaha, sieltä pikku piruetit yleisön eteen ja otetaan yleisö haltuun siitä. Poltetaan pyörät siihen sitten ja näin antakaa raikuvat aplodit taas Henrille. Näyttää siltä kyllä, että kuljettajat on nyt sopinut, että ne ei aja tänään pari ajoa. Eikä tässä ole tietysti tosiaan pari ajoissa ihan sitä viimeistä aggressiivisuutta kannata hakeakaan, että mieluumminhan kaikki lähtee kotiin ja vehkeet ehjänä. Tuukka tuossa mainitsi jotain, että uusi autokin oli rakenteilla, että ehkä jopa tälle vuotta vielä. Tuukkakin lähtisikö se FTS-sarjaan ajamaan. Tuukka näyttäytyy sitä pari ajoa. Siellä on edellä Tommi Rajala, perässä Ville Kaukonen. On tyylikkään näköisesti tosiaan se viimeinen hyökkäävyys täällä kyllä jätetään pois. Ai siellä pikkukolaroinnit. Tommi pyörähtää, ei aivan ehtinyt Ville pelastamaan siitä, mutta sieltä ainakin ajamalla lähtee Ville pois paikalta ja vilkuttelee yleisölle. Näyttäkää Villelle vähän suosionosoituksia. Ja Tommi pääsee myös ajamalla pois. Hyvin pieni kolahdus näkyy sinne olevan. Hienosti kyllä laulaa tämä. Uskoisin, että moottori on täysin Samulin tekemä. Auto pitäisi olla kaikki puolin viimeisen päälle iskussa. Että nyt kuulostaa kyllä, että ei tosiaan prötää enää. Että oliko sitten näillä kuuluttajilla kuulossa vikaa vai tehtiinkö autolle tosiaan ekan vedon jälkeen jotakin leveäksi, pikkusen menee ja on taas keilat lentelee minne sattuu vähän pällihalliin seinään. Kyllä se, en tiedä, vähän kyllä kuulostaa, että niinku ei ehkä ihan mekaanisesti oo täysin iskussa, mutta vahvasti on soolosuorituksia, että sitä pari ajoa pääsee näkemään enemmän sitten kisoissa, niitä Ville tuossa sanoikin jo. Etelä-Pohjanmaalla on tässä kesän aikana 4 eri hyvin. Vähän siellä rajoitettu aikaa ja vähän loivempaa linjaa haetaan ja
Aukonen soolosuoritteena. Ja iso pykälä uudissa saadaan paljon savua aikaan. Näin sieltä pökitään keilon transitin kylkeen. Kyllä pystyy. Näyttää Tommillakin auto pysyvää kasassa, mutta ei sen isompaa. Ehkä me vielä nähdään tämä pari uudestaan, ehkä jopa toisinpäin. Ai nyt lipsahti kyllä Tommilla vähän leviäksi, mutta vähän keiloja keräillään ja sitten paria jo. Mutta nyt otetaankin sieltä taas Lilli radalle. Hienosti sään 50 laulaa, nyt taitaa jäädä Mikko vähän siihen polttamaan rengasta pois. Näin siihen pikku piruetit saadaan ne loputkin renkaat ja yleisöstä antakaa aplodeja Mikolle loppuun. Katsotaan kyllä sieltä nyt saadaan isoa purkista. Ai että sieltä vilkutellaan yleisöä. Sillä tottuu tapaan ottaa yleisön haltuun. Ei jäädä päästämään pyörää vaan tosiaan poltetaan ne pois. Ei jää tuleeksi vaan. Vähän siinä nurmikokin pölähtää, mutta eipä se haittaa. Tiedä eikö eksynyt ollenkaan itse savu, ei tästä kyllä nähnyt mihin se auto oli. On tätä hieno katsoa useammankin kerran, niin kohti päästään menemään. Sitten sieltä tulee Haaponiemi taas. On kaksi tällaista S-puistokorista Nissania. Näissä nähdään usein Toyota Jeetset-moottoria, kuten tuossa Ville Kaukosen autossa on, mutta nyt meillä onkin täällä tosiaan kaksi. Tämä Haaponiemellä on BMW M50-moottori. Taisi olla tuolla BMW B8 tuolla pellin alla ja mielestähän se jaksaa laulaa. Kaasuvaijerin johtaiselle kiinni. Isolla savulla, isolla kuumalla. Näin sieltä. Ai. Näin sieltä tulee Tommin ajalla uudemman kerran. Vähän siitä kytkin moukkua ja vehkeet pysyy aina vaan luistossa. Taas lipsahtaa Tommilla leveäksi, siellä jää jo keilat jalkoihin. Näin Tommi niin polttaa renkaat pois. Oi, vähän liian innokkaasti heiluttelee. Synkää Tuukka tuossa edellä, seuraa. Vähän jättää tuota väliä, mikä on näin näytösajassa jopa viisasta. Aivan turha hakea niitä turhia riskejä, että jätetään vähän tilaa ja annetaan toisen mennä edellä omaa menoaan. On tyylikästä menoa niin autoilla ajamisen kaikkien puolesta. Sutii ja paukkuu niinku vehkeiden kuuluukin ja on hieno tuollainen kännipunainen väri. Tästä ei puutu juuri ihan mitään. Sieltä Haaponiemikin tulee suorittamaan ja Matti tulee isolla savulla ja iso pykälä uuni, se otetaan sieltä. Hakee leveätä linjaa. Täällä ei tosiaan niitä klipping-alueita ole mitä hakea, mutta kyllä Matti suoritti tyylikkäästi siitä kättä yhteen. Päätteeksi. On kyllä, auto on viimeisen päälle tyylikäs ja ajo näyttää sujuvan ja ei moitteita. Kyllä Eerikki sieltä ottaa yleisön haltuun, päästään niin sanotusti kumit katuun, pikku piruutit tänne loppuun. Ei muuta kuin raikuva